Jos mä kysyisin sulta, että mitkä on sun tärkeimpiä arvoja, niin ensimmäinen juttu, osaisit sä vastata niihin? Ja toinen juttu olisi se, että tiedät sä, mitä ylipäätänsä arvot on? Mä väitän, että niin sulla kuin mullakin terveys ja hyvinvointi nousee sinne top kolmoseen tärkeimmistä arvoista. Se ongelma siinä vaan usein on se, että se on hieno sanoa, se terveys ja hyvinvointi meille tärkeiksi arvoksi, mutta se ei välttämättä näy siellä arjessa millään tavalla. Syy, minkä takia se hyvinvointi ja terveys ei välttämättä siellä arjessa näy, on se, että me kuvitellaan se, että sitä pitäisi heti hengittää ja paskoa oikein kokonaisuudessaan sitä arvoa itseensä. Et sitä voi olla vaikea toteuttaa. Mutta se tärkein asia kuitenkin loppupeleissä siinä on se, että ei oteta liian isoa steppiä. Mä annan sulle esimerkin. Mä oon kuullut kerran, että terveys ja hyvinvointi on joillekin ihmisille tärkeä arvo ja miten hän sitä toteuttaa, niin hän on sanonut, että päivittäisellä tällaisella ulkoilulla. No sit mä oon kysynyt, että no mitä sitten kun tulee räntää taivaalta tai sataa vettä oikein kaatamalla? Niin mitä sitten? Toteutuuko se arvo siinäkin tilanteessa? Ja aika usein vastaus on, että ei. Jos sulla jatkuvasti esiintyy kyvyttömyyttä tehdä erilaisia ratkaisuja semmoisessa epämukavassa tunnetilassa, niin se vaan syventää sitä sun ahdinkoa, koska sä toimit todennäköisesti sun arvojen vastaisesti. Jos mä voisin antaa sulle muutaman vinkin, miten sä voisit lähteä toteuttamaan itsellesi arvojen mukaista elämää, niin ensimmäinen juttu ehdottomasti on se, että varaa sille asialle aikaa. Miten se näkyy sun kalenterissa? Priorisoitko sä oikeasti sitä vai nouseeko kuitenkin esimerkiksi työ, töiden kotiin vieminen, kaiken muun arvon edellä? Pitää myös muistaa olla joustava arvojen suhteen, et ei tarvii missään nimessä olla ihan äärettömän ehdoton, että ei missään nimessä toimita ikinä arvojen vastaisesti. Me kaikki toimitaan jo. Täydellisyyteen ei tarvitse eikä voi pyrkiä tässä tilanteessa. Ja ennen kaikkea varmaan tärkein asia on se, että sun pitää miettiä, että miksi se arvo on sulle tärkeä. Se, että sä sanot vaan, että terveys on mulle tosi tärkeä juttu ja hyvinvointi on tärkeä juttu, niin osaat sä perustella itsellesi, että miksi. Kun sä löydät siihen miksi-asiaan vastauksen, niin sun on paljon helpompi lähteä toteuttamaan sitä siellä sun arjen kiireisissäkin hetkissä. Se näkyy siellä paljon selkeämmin ja sun on helpompi elää ja toteuttaa sitä arvoa omalla tavallasi. Niin mulle yrittäjänä kuin esimerkiksi sulle yrittäjänä tai erittäin tunnollisena työntekijänä, niin työ voi olla ihan valtavan tärkeä arvo. Ja en yleensä tarkoita, että se pelkkä työ on nyt se kaikista ydinjuttu siellä, vaan siinä työssä oleva juttu esimerkiksi halu auttaa ihmistä tai halu saada ihmisille tietyn sorttinen olo, niin kuin esimerkiksi minulla. Mutta siinä voi helposti käydä silleen, että se työn tärkeys arvona kumoaa todella voimakkaasti kaiken muun tärkeän sun elämästä pois. Koska sä priorisoit vain ja ainoastaan sitä työn tekemistä ja annat sille selkeästi aikaa sun kalenterissa. Kuinka usein sä näet kalenterissa merkintöjä ystävän kanssa lounaalle tai treenihetki tai jotain muuta? Yleensä se on vaan työkalenteri. Muista, vaikka työ onkin sulle tärkeä asia ja tärkeä arvo sun elämässä, niin se ei voi olla kuitenkaan ainut asia. Eli kunnioita niitä muitakin arvoja, sä kuuntele niitä ja yritä toteuttaa niitä parhaimmasta mukaan. Eli vielä kertauksena, mitä sun kannattaa ottaa huomioon, jotta sä voisit lähteä elää enemmän sellaista omaa arvojen mukaista elämää, on ensimmäisenä se, että varaa aikaa sille arvolle. Ja toinen, on joustava sen arvon suhteen. Ja kolmas, mieti oikeasti miksi se on tärkeää, koska sanahelinä, niin se on vaan sanahelinä. Jos haluat nähdä lisää tämän kaltaisia videoita, niin laita kanava tilaukseen. Ja video ystävällesi, mikä luulet, että tästä hänelle hyötyä. Nähdään seuraavalla videolla.